Kurveihin tullaan. Pakko Olli sanoa, kato kun tällä antaa... Here we are live in Sonkajärvi, Finland at the Aukankanto 2017. And we're getting ready for Elliot and Gianna to do their race. Here they are at the start. Here's the life-saving guy. Rauno. Leikki otti nyt ykkösenä tässä lähdössä ja sieltä tullaan minkälaista aikaa ajetaan 1.14, 1.15. 3.5. Siellä on Mikko ja Suvi tulossa kakkosena hopee. Ei oo häpeä, tulla erittäin hienosti maalia kolmatta pronssia hakee tässä lähdössä. 34 ja sehän on meidän pariskunta. Here's the water jump. It's where the guys are gonna go. Kuhmo tulee maaliin. Uutta ilmettä tuossa kantopuolella otettiin tuossa polku. Lots of paparazzi here today. And royalty. And first aiders. And the commentators. Tänään Olli kun kahto listaa. No niin, ja sitten hyvältä näyttää seuraavan starttiin numero 37, 37. Peter Ries, Tampere ja Terhi. Here are all the competitors in the shade here in the arena. They're being introduced to the crowd. Se muoti oli sitä toisella porukalla, mutta hieno on kanta-asu kyllä tuolla ukolla. Täytyy sanoa, että on varmaan entinen ja tulemakin painia todennäköisesti. Tyyliä on. Numero 38, 38, Elliot Story and Guyana Story from United States. Big introduction to the crowd. Everyone, flag is up there, American flag. 2016 voittajapari, eli nyt nähdään kovaa vauhtia. Ja sitten numerolla 39, 39, Pasi Alonen ja Erikka Kailamäki Raumalta. Ja nämähän ovat, kuten jo heti voidaan arvata, tanssijoita, se on heidän harrastuksensa. Ja tavoitteena olla toiseksi. All the crowd ready here for the water jumps. Sovittu tämä homma. Ja obstacle here. About a meter high. Parta kuin tällä kantoukolla, ja sehän on kuuminta hoskia tänä kesänä. Näillä eväillä ei kun eteenpäin. Kun ei vaan astu partakone etupuolelle, and mounting. Se häviää. Gianna using the modified Estonian position where she holds her own knees, leaving Elliot's hands free to run, and they're off. And they're off. Elliot's making a good start. Into the water now. Here we go. Whoa! Hyvin sukeilu. Mutta ei pitkään vedessä viimeinen. Oh, faller. He's well ahead. Oh, terrible stop. Time so far, 24 seconds. About a third of the way there. He's got good legs. Go the Stories! Over the top. Excellent. Whoa, bit of a wobble. Up to the barrel. 40 sekuntia vasta tässä vaiheessa, eli kyllä nyt kärsiaikaa tiukasti tavoitellaan. Pohjois-Amerikan mestarit menevät todella hirveä vauhtia. Elikkä making good time here. 59 at the minute. Below World Championship time though. Here we go. Up and over. Life's like a box of chocolates. There we go. Very good. Good timely finish, probably in the top 10. 1 minute 12.95. Excellent work. Tuli väsymystä tuossa loppumetrillä, mutta kyllä se on kova kamppailu. Kärkisijoilla ollaan varmaan. 3-4 takissa, miten oli jo? Jaha, tamperelaiset ottaa ilo irti, katellaan Sonkajärven maisemia ja raumalaiset tulee tuossa välissä ja ei oo hädän päivää, eikä parsta kuivana, niin kun eteenpä tukkahummu. Elliot slow to get up. So how we feel? How do we feel? Terrible? Come on, Gianna, how do you feel? You feel good? Felt it fading. You did 1:12 to 95. Lovely. Okay then, signing off.